No niin, tervetuloa taas uuden Hauki-jakson pariin. Tänään lähdetään onkimaan. Tänään lähdetään onkimaan tosiaan haukea tonne. En muista järven nimeä nyt, mutta täällä Eurassa ollaan tosiaan kyläilemässä ja koitetaan saada sieltä kalaa. Ja onkihan on tunnetusti tämmöisillä hellekkeleillä niin hyvä ottipeli, niin otetaan sillä niitä. Otetaan sille. Pienet sille. Pum. Tung. Tung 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 sahur. Niin käydään vajasta hakemassa vähän työkaluja siitä. Kiitoksia. Minä otan tästä. No niin, töiden pariin. Tulkaa perässä. Meillä on tuolla kuppi. Kupissa on jo muutama mato siitä. Siitä löydettiin ihan hyvä matopaikka. Näin on. Sinne tökätään lapio. Huomaa, että kaveri on ennenkin matoja kaivannut. Katsotaan. Nyt katsoja huomaa. Joo. Tää on just se mitä haettiin. Se on kastemato, aito suomalainen kastemato. Maistuu vähän multaiselta, mutta muuten aivan hyvä. Noniin. Näkevätkö silmäni oikein? Nyt ollaan osuttu Suoneen. Tää löytyi toinen, kolmas, Onhan se? Toi on satisfying. Ei paljon Satisfyerille tuu niin sanotusti käyttöä, kun tulee kastematoja kaivamaan tänne. Tää on luonnon Satisfyer. Kyllä. Suosittelen jokaiselle. Nyt matoja alkaa kertymään enemmän kuin mennään tänne. Mauttoman massiivinen No niin, asiantakaa. Massiivinen on. Tosiaan, kannattaa käydä katsomassa. YouTubesta löytyy klippejä. Horrin pullosta. Kyllä. Mutta muistakaa, lämpimällä kesäsäällä nää palaa. Niin pitää muistaa antaa näille vähän multaa sinne sekaan, niin ne ei heti kuivaudu. Kyllä. Koska halutaan kumminkin tämmönen eläväinen syötti saada siihen, eikä mitään raatoa sinne koukun päähän, niin ehkä se houkuttelee sitä kalaa vielä paremminkin. Vaikka kyllähän fakta on se, että hauki nappaa niin kuin vaikka peltilusikkaa, jos se sattuu syönnillä olemaan. Mutta... Se on totta. Mutta kuitenkin kastematoja haluttiin nyt lähteä hakemaan, eikä mitään. No niin, jatketaan kaivuuhommia. No niin, nyt lähdettiin kohti järveä. Onkin mehtälle. Jep, mato on mukana. Mä oon itse asiassa todella innoissani nyt, kun pääsee pitkästä aikaa kalastamaan. Hetken ei oo tullutkaan videoita ja Ismokin on ollut vähän huolissaan, kun ei oo päässyt näkemään. Ja toivottavasti saadaan tästä nopeasti sitten editoitua Ismolle video. Ja näin selvisimme eteenpäin. Siinä meri näyttäisikin olevan meidän edessämme. Kyllä tulee meren tuoksu heti tähän nenän päähän. Näin on. Seuraavaksi vaan mato koukkuun. Tähän löytyy ihan laituripaikka meille. No se ei auta muuta kuin laittaa matoa koukkuun. Ei muuta kuin uutta matoa koukkuun. Say hi to our village. Alibaba. Hello everybody. My name is Ali. They call me Alibaba. Everybody call me. Joo, suoraan tuolta Afrikan pohjoisosista, Marokosta, niin kuin itse paitakin jo sanoo. Oltiin tosiaan talvella reissussa tuolla Tagashootin kautta Agadirin seudulla, niin Tarttu tommonen mukaan. Löydettiin tollanen kaveri sieltä. Ja... Aika laiha oli kalasaalis tänään, mutta pari sinkkiä taidettiin saada ja siinä se aika paljon tuntui, että kala vaan söi madon siitä koukusta eikä niinku... Ehkä se oli sen verran pientä kalaa, että se näytti vaan siitä vierestä sitä matoa ja ei jäänyt kiinni, mutta ei voi minkään. Välillä näin. Kiva kesäpäivä kumminkin. Lomalla taas mennään pohjoiseen. Ollaan kyllä itse asiassa länsirannikon tuntumassa eikä pohjoisessa. Mutta laulattiin nyt vain kauniina kesäpäivänä. Haluaisitko sinä, Mikko, esittää meille jonkun kauniin lyhyen tulkinnan jostain kappaleesta? Voisinhan minä. No laula lorautapas siitä. Voisin sitä lorauttaa kautta lyrauttaa pienen sävelen.
Miksi Lapissa kaikki kukkii nopeasti? Ruoho, ohra, vaivais, koivukin. Tuon usein tunten on raskahasti, kun katson kansan tämän vaiheisiin.